Mm. No, sieltä tuli taas Ninja avaa. Aha. Kuka se avasi? Vemppu vissiin. Olit sä Aisno vai? Joo. Seka rippasit. Sehän meni hyvin. 5/7. Vemppu Ninja avasi boksiin ja sieltä tuli Aisno ja one-shottas Eleki. No se on kyllä jo paskata pakolla. Tuo mun juttu on niinku silleen, että se oli niinku mun oma kämmi, mutta se, että toinen avaa bokseja, kun olet jonkin aistamaan. Juu, Vemppu koitti ilmeisesti avata sitä Wisdomilla, mut sit se ei avautunut tai jotain ja... En mä tiedä mitä tossa tapahtuu. Toi on kyllä ihan paska kuolema. Joo.